se oli se ongelma, mikä niin alun perin sitten motivoi siihen, että tämmöistä sisäänrakennusjärjestelmää otetaan irti rakennustehtaalle käyttöön? No joo, meillä ihan ensimmäinen asia oli meidän työkalupuoli, mihin me lähdettiin hakemaan ratkaisua. Ja siinä me törmättiin Iiwariin. Ongelmana juurikin näiden pääsääntöisesti harvinaisempien työkalujen kanssa, mitä tehtaassa ei välttämättä kovin montaa ole ja mitkä on tosi arvokkaita. Mm. Ja sen sijaan, että jokaiselle työpisteelle hankitaan oma, niin Iiwari pystyy antaa siihen sen mahdollisuuden, että kun sitä työkalua tarvitaan, sä näet sen järjestelmästä puolen metrin tarkkuudella, että missä se työkalu niin, just nyt on. Yhdellä vilkaisulla tavallaan. Kyllä. Tiedän, että teillä on muitakin tavoitteita sitten, mitä niin kuin sisäpaikannuksella halutaan niin kuin ratkoa, niin se liittyy tähän niin kuin tuotannon tehokkuuden ja läpimenoaikojen mittaamiseen. Miten te aiotte sen niin kuin tehdä sitten? Työkalupuoli oli se, mikä herätti sen mielenkiinnon ja mitä kautta me Iiwari löydettiin, mutta miksi me haluttiin Iiwari saada? Me nähtiin se muu mahdollisuus tämmöisen moderniin tuotannon mittaamiseen ja sitä kautta tehokkuuden kehittämiseen. Ja mittaaminen lähtökohtaisesti täytyy olla niin, että sitä ei tarvi ihmisen tehdä. Automaatio hoitaa sitten, että sitä pystytään niitä lukuja sitten analysoimaan ja tekemään kehitystoimenpiteitä sen mukaan. Osaatko niinku sen sanoa, että mihin se niinku konkreettisesti vaikuttaa? Onko se niinku tarjouslaskenta ja pullonkaulojen tunnistaminen tuotannossa vai? Joo, ensisijaisesti meillä Iiwari on tuotannon tehokkuuden nostamiseen tarkoitettu mittausjärjestelmä. Mitä me sillä mitataan? Me mitataan esimerkiksi meidän tuotannon läpimenoaikaa. Rakennukset kulkee linjastolla. Me tarvitaan tietoa siitä, että kauanko rakennus missäkin työvaiheessa viipyy. Mutta sitten myös pystytään tekemään monenlaista muuta mittaamista. Esimerkiksi työajan seuranta, mikä saadaan automaattisesti ja kohdekohtaisesti. Kehitystä on mahdoton tehdä ilman mittaamista ja asetettuja tavoitteita, ja asetettuja tavoitteita ei saada ilman mittaamista. Kerros nyt sitten tämmöinen uuden teknologian tuominen hyvin niin kuin tämmöisen perinteiseen suomalaiseen teollisuuden alaan. Minkälainen prosessi tämä on niin kuin teille ollut? Kyllä tämä on ollut meille tosi helppo prosessi. Se itse toimitus ja asennusprosessi toimi todella hyvin Iiwarin puolelta. Ja kun me ollaan moderni toimija, me halutaan kehittyä. Meidän henkilökunta on tosi sitoutuneita siinä kehityksessä. Samalla ne helpolla ottaa tämmöisiä uusia asioita vastaan ja haluaa saada ne järjestelmät käyttöön ja ymmärtää sen, että mitä saavutuksia me voidaan tämmöisellä järjestelmällä saada. Eli tavallaan digitalisaatio ymmärretään teillekin, että se helpottaa työntekemistä, työntekemisen arkeen, elämää. Kyllä. Kiitos Jeremias, tämä oli mahtava keskustelu ja tästä jatketaan nyt sitten eteenpäin. Ja meillä on tarkoitus tehdä myös sitten kehitysyhteistyötä jatkossakin tässä, koska Iiwariltakin on tulossa nyt sitten uusi ja vielä huomattavasti kustannustehokkaampi ratkaisu. Meillä yhteistyö jatkuu. Kyllä. Iiwarin kanssa on ollut mukava kehittää yhdessä toimintaa ja tuotetta. Ja Iiwari on hyvin kuunnellut asiakastarpeita. Joo, kiitos kehuista. Tämä on mahtavaa.